Moi, mä oon Jenna. Ja mä oon Hilda. Ja me ollaan samalla luokalla. Niin. Ja me molemmat ollaan 11. Ja mä harrastan cheerleadingia ja viulunsoittoa. Ja Mä en harrasta mitään. niin, Hilda alkaa varmaan harrastaa samassa ryhmässä cheerleadingia kuin mä, mutta se ei ole vielä ihan varmaa. Ja me ollaan 5C-luokalla ja koulua me ei kerrota, koska se on yksityisasia. Niin. Ja pidemmittä puheitta, mennä videoon. Joo, eli nyt ollaan videon parissa ja me kerrotaan vähän faktaa itsestämme. Eli mä kerron ensin. Eli mun nimi on Jenna. Mulla ei ole lemmikkejä. Mulla on 3 sisarusta. Hilda on mun paras kaveri. Ja mun lempijuoma on Coca-Cola. Ja Hildan vuoro. Mä oon Hilda. Mulla on 2 isosiskoa. Siis mulla on 5 sisarusta. Sitten Jenna on mun paras kaveri. Mulla on lemmikki koira. Sen nimi on Sakke. Mä voin tuoda se sitten myöhemmin toisessa videossa käymään täällä. Ja sitten Jenna ja minä tykätään samasta juomasta, eli kokiksesta. Joo. Eli tää video ei tässä. Moi moi! Moi moi!